ei kerro kaikille. Sitä näyttää näin huonolta tää grafiikka. Koska mä oon nukkumassa. Näin. Tulisitko tänne? En. No minä tulen sitten sinne. Mä otan sängyt mukaan, nukut vaan siellä sitten. Hello, matapi. Mä en ala kuulla yhtään vielä. No ei ennen kuin nukkut. I'm a catch you curtain devil. Up. Näin. Oliko se tänne päin? En minä muista. Siellä on se. Kumppaan suunta? Tähänkö suuntaan? Ei kun just sinne toiseen. No ei sitä pääse minnekään. Ei. Eikä toinen suunta. Niinkö? Mä en minä muista. Onko? Ei täällä mitään. Voi jumala. Kekka. Sinne päin. Kun tää vie tähän paikkaan. En minä tiedä. Mä en enää muista itekään. Mä mielestä tähän suuntaan. Mene. Siellä se on! No niin, siellähän tää onkin. Noin. Panos siellä voi olla joku vihollinen, koska mut tapettiin. Sehän kun olit hyppy. No! Mä kyllä ei kuole onneksi nälkään, että kannattaa pitää ne healthit jossakin kohi. Mulla ei ole ruokaa! Ei me kuolla nälkään, koska helppo. Mä olin Panosen vaikealla. Ei kun minä laitan, minä teen jammaa. Onko mä katon, onko tuo hyppy turvallinen, jos ei oo, niin mä tuun sitten ihan peruskäyttäjä katson. Okei, en hakkaa vielä tosta. Jos. Kiitos mä teen vaan. Tui. Joo, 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 joo. Pojoin, pojoin, join, join, join. Mä täällä... Onko sulla missään ruokaa, koska Ei oo mulla on 2,5 elämää. Mä en saanut siis missään taistelussa mukana. Paitsi jos nukut. Ei tuu tänne mukaan, mä oon täällä. Saanko mä kaikki elämät takaisin? Jos kuolet. Tuu nyt tänne. Tuu nyt tänne. Tuu se täältä No, pistää. minä tulee, mä voin juosta sitten. Täällä takanas. Onko sulla ruokaa? Onko sulla ruokaa? No sängyt. Aha! Voit paikat. Anna molemmat tänne. Yksi tänne. Yksi tänne! Mikä yksi? Toinen sänky! Kaikki sängyt mulle. Sä hakkaat mua, mä saan ketä näin. Et sulla on 2 elämää. Et saa. Saan. Jos hakkaa sun minä tapaan. Koska creeperi. Keeperi. Jos lyöt sitä räjähtää. Vai? Sä kuolet sit, jos oot sen tommosessa pelissä. Ai jää, mä vähän on jakka. Mä autoin. No niin, nyt nukutaan. Saanko mä kaikki? Mitä? Tuolla on spaada. Vai öisin voi nukkua? No, ollaan täällä se aikaa. Onks sulla hiiltä? No, on. Annatko? Mä teen vähän soihtu, ettei spaada. Mulla on 1,5 elämää. Anna mulle kai paljon ruokaa. Ei mulla oo. Sitten Mulla ei oo yhtään. Miksi et oo kerännyt ruokaa? Oi siellä ollut kuin lampaita vaan. Oli siellä. Sinne meni viimeinen diltti. Voi mä oon. Sä et voi sitten juosteta. Muista se. Oi. Kultaa ei saa. Ai. No onneksi se kuollut. Se... Jos olisit kuollut, olisitko sun? Ehkä. Nyt mä todella sut sinä maailmaan. Sitten meni
meni sinne meidän raudat. Minulla on enemmän rautaa. Joo, joku sulla on 12. Mulla on 13. Joku 13. Alka. Mä teen itse mulla. Kato mitä hyppy. Pääsin tähän saakka. Onko toi ollut kyllä järkevä paikka? Kaikisalaiset. Älä pois. Mä juoksen täällä mulla ilman sua. Nyt menee kyllä epäilyttävän kuuloseksi. Häh? Meni epäilyttävän kuuloseksi. Mitä? Meni epäilyttävän kuuloseksi. Miksi? Koska kuulit zombin äänet. Kuitenkin se joku häkkäät zombina. Semmosia ei oo. Vois hyvä se olisi. Tossa on tommonen. Jos haluat sulata sun raadit, täällä on uuni. Täällä on aika montakin uunia. Mulla on 17. Jos haluat sutaa Mitä sä taa? Mitä? Rauta. Onneksi mulla on tuota puuta mukana. Onneksi pani terpolle, mulla on 1,5 elämää. Onneksi mulla on puuta mukana. Mulla ei oo yhtään puuta. Harmi kun kuolin tuossa. Mulla olisi ollut hirveänä. Hämähäkki! Älä tuu tänne, älä Tuo on vähän pakko. ota. Ota riski. Oh! Yes. Anna vähän tikkua. Ei oo. Teekö se soihtuja muka? Vaan. Miekani telee. Tässä on mun. Ei! Mä panin oman puuhakon sulamaan tuonne. Siinä on järkeä. Ihan vahingossa. Nyt mä teen rautaviekat tässä väriä paremmin. Mä teen... Otapas. Niistä ei sitten mitään muuta. Tossa ei ole nyt sulannut siitä. Ei! Ästä tunnin eteen, jos et halua kuolla. Noin. Nyt sinne on sängyt. Meidän pitää tehdä tähän tuki. Tällainen. Tässä ei ole semmoista niinku muuria. Mä menen vähän valaaseen. Tämmönen. Ok, mä voin laittaa siihen oven, kun mä puuta. Mä pistän siihen oven, koska mä puuta. Mä tarvii enemmän arvoa. Hei vitsi. Mulla on tässä kypärä. Vasan kengät ihan. Vasara ja nauloja. Näin vasan kengät. Mä hakkaan täältä ihan hiitapuolelle. Tämä alkaa mennä tosi hyvin, eikö niin? Kuitenkin kun alkaa hiitä löytyy vaan diamondia. Oliko tämä kerras, mistä löytää diamondia? Mulla on aina koke. Oh. Siis ei lähetä mitään. Oi! En hyppää alas. Jaa, mä saan... Ei mitään. Mä saisin taas uuden kypärä. Voitko tehdä mulle? Sä voit tehdä itselle chestplate. Mennä... Tähän tulee meidän kaivos. No, Sä voit mennä tuonne hakkaamaan. Ota, mä tiedän mitä tehdään. Otetaan mulla pois näin. No niin, 8. Tee mulle kypärä. Miksi? No sulla on sitä eniten sitä rautaa. Ei. No. Sulla on jo kypärä. Ei. Mistä sä näet mulla kypärän? No kengät. Ja mulla on vähän välävää kuin sulla. No ei se kyllä hyödytä paljon mitään. Hyödyttää! No ei kyllä paljon. No Richtone. Lähde siitä jatkamaan.
Näin kun mä hakkaan vähän kiveä arvaamankin takia. Sen takia et saisi yhden jutun tehdä. No mistä tää tirttiä nyt tulee? Ihan Hakkaa tinttiä panalta. en. Ei tässä Ei se oo kerran kun mun kaveri hakkaa. Hup, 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 hup.